3, 2, 1. Oikein täyskylinyppylän asentaa 150. Oikein laita kylinyppylän helppo vasen. Okei, sisältä 150. Hyppy. Oikein laita 100. Kylinyppylän keskeltä 50. Hyppy. 30. Oikein täyskylinyppylän pitkä 100. Helppo oikein 100. Oikein eri 50. Vasen nopee 30. Vasen täys pitkä. Ylinyppylän pomppu, oikee täys, 50, pomppu, vasen eri, hyppy, oikee täys. Ylinyppylän 70, helppo oikee, keivi sisältä, 70, hyppy, vasen nopee, sisältä, 70, hyppy, oikee täys, 70, pomppu. Helppo oikee, helppo vasen sisältä, 70, oikee, 150. Oikee nopee, 100. Helppo vasen, 100. Vasen eri, 50. Hyppy. Vasen täys, 100. Vasen täys, sisältä, oikee eri. Oikee täys, 150. Loppu, asen täys, oikee täys, 30. Hyppy, oikee eri pitkä, 200. Oikee täys, 50. Loppu, asen eri, kiristyy. Oikee täys, helppo vasen, 70. Ylinyppylän 100, helppo vasen, ylinyppylän pitkä 70, hyppy 400. Hyppy, oikea laita kasen eri, ylinyppylän huomio, vasen täys. Vasen laita, ylinyppylän oikea eri sisältä, vasen täys. Ylinyppylän helppo vasen 50, oikea nopee 70. Tuo vasen 50. Oikea nopee 100. Oikea täys 200. Huomio, vasen täys, sisältä, oikee, 30, oikee täys. Ylinyppylän, oikee lait, vasen eri, 30, oikee täys. Tuo vasen, 50, oikee, 70. Oikee eri, vasen täys, 50. Huomio, serpo vasen, oikee eri, 70. Vasen nopee, levenee, 100. Oikee täys, 200. Keskeltä, hyppy, 100. Huomio. Hidas oikee, nopee, heti vasen nopee, ylinyppylän 70. Pomppu keskeltä 150. Hyppy 200. Vasen täys, oikee täys, hyppy 100. Huomio, vasen laittu. Hidas oikee, levenee 150. Vasen nopee, 70. Helppo oikee, 70. Vasen nopee. Oikee täys, ylinyppylän pitkä 300. Avio, pomppu, oikee nopee, 200. Oikee nopee, ylinyppylän 30. Vasen nopee, 70. Tuo vasen 100.
laittakaisin eri 150. Oikein nopea, levelee 70. Oikein taas, yli nyppylään 50, vasen eri, pitkä 50, oikein eri. Helppo oikein, 30. Helppo oikein, kiristyy, 50. Vasen eri, kiristyy, 30. Oikein taas, 100. Oikein taas, 150. Vasen eri, kiristyy pahasti, 50. Oikein taas, huomio, oikein eri 50. Hidas vasen, oikein taas, 100. Vasen eri, sisältä, oikein nopee, 50. Helppo vasen, 30. Oikein nopee, 150. Huomio. Vasen täys, oikein, kiristyy, 50. Hyppy, 100. Tuo vasen pitkä, 50. Vasen täys, 100. Helppo oikein, 200. Oikein eri kiristyy, 7. Vasen täys, 100. Vasen täys,